Let's go to the esitelmä. Kaupunkisuunnittelua käsitellään tosiaan ja mennään niinkin yksinkertaiseen kysymykseen kuin, että mikä ihmeen kaupunkisuunnittelu? Eli kaupunkisuunnittelu on lyhykäisyydessään ja äärimmäisesti typistettynä kaupunkien maankäytön, rakennusten sijoittelun ja toimintojen suunnittelua siten, että kaupungeista voidaan rakentaa viihtyisämpiä, ympäristöystävällisempiä, käytännöllisempiä sekä tehokkaampia. Eli kokonaisuudessaan pyritään tekemään kaupungeista sellaisia, että niissä olisi kiva asua ja että palvelut olisi lähellä, ne pelaisi. Kaikki toimisi, niin sanotusti. On syytä huomioida tietysti, että kaupunkisuunnittelu on isoilta osin paikallispolitiikkaa, eli sitä tylsää politiikkaa monen mielestä. Totta kai siihen voi vaikuttaa omalla äänellä, ja muistakaa käydä äänestämässä. Eli miksi mä puhun tästä? Miksi se on tärkeää? Tää on semmonen asia, johon mä oon vasta hiljattain perehtynyt. Silleen 2 vuoden aikana mä oon kiinnostunut tästä, ja ehkä tämän viimeisen vuoden aikana ehkä enemmän perehtynyt siihen, että miksi se on oleellista, millä tavoin me voidaan vaikuttaa siihen meidän ympäristöön, missä me eletään. Ihan alkuun, eli kaupunki on tehokkain suuren väenpaljouden asumisen muoto. Kun ihmisiä laitetaan suhteellisen rajatulle alueelle isoissa määrin, niin silloin yleensä pystytään tekemään tosi kustannustehokkaita ratkaisuja sen suhteen, että millä tavalla asua. Ja pystytään esimerkiksi infrahoitamaan tosi helposti, kun kaikki asuu suhteellisen lähellä toisiaan. Muuttoliike kaupunkeihin, eli kaupungistuminen on myös jatkuvaa. Se on semmoinen kehitys, jota me tuskin tullaan missään vaiheessa saamaan pysähtymään, ja se ei ole välttämättä itsessään huono asia, että meillä lähtee esimerkiksi haja-asutusalueilta ihmisiä lähemmäs tällaisia urbaaneja keskittymiä, tai se, että lähtee ihan jostain landesta kaupungille. Se ei ole välttämättä huono asia. Palvelut on lähempänä, asuminen on yleensä halvempaa jopa. On itse huomannut tämän sillä, että kaikki kotikaupungista tullut Tampereelle pikkuhiljaa. No muun muassa. Miten tää sitten kaikki lähti käyntiin? Siis kaupunkisuunnitteluhan on ollut ihan helvetin pitkään. Jopa moderni kaupunkisuunnittelu ottaa mallia antiikin ajan kaupunki-ihanteista ja siitä, että millä tavalla haluttiin rakentaa toimiva kaupunki. Totta kai siihen on tullut huomattavasti lisäkerroksia sen takia, koska me ei enää eletä antiikin aikana ja on paljon asioita, joita meidän pitää ottaa huomioon, jota silloin ei tarvinnut ottaa huomioon. Ja nykyään meidän ei tarvi ottaa huomioon kaikkea, mitä silloin tarvitsi ottaa huomioon. Näin lyhykäisyydessään. Eli teollisen vallankumouksen jälkeen kaupungit alkoi kasvamaan ja niistä alkoi tulemaan tosi epämiellyttäviä paikkoja asua, paitsi harvoille ja valituille. Kaikki muut, eli valtaosin työväenluokka ja muu joutuu asumaan aika pitkälti todella surkeissa oloissa, ilman terveydenhuoltoa, ilman peruspalveluita, huoneistoissa, jossa katto vuotaa, huoneistoissa, jossa on homeongelmia ylipäätään. Kaikenlaista. Tietysti se sitten riippuu, että jos kaupunki suunnitellaan todella huonosti, niin yleensä muuttoliike poispäin sieltä on yleistä, mutta silloin ei muuteta yleensä tällaisissa tapauksissa landelle, vaan muutetaan toiseen kaupunkiin, tai toiseen kaupungin osaan, jossa esimerkiksi suunnittelu on hoidettu huomattavasti paremmin. Mitä tapahtuu sitten, jos kaupunkisuunnittelu kusee? No, se johtaa epätehokkaaseen, toimimattomaan ja luotaan työntävään maankäyttöön, jonka räikeimmät esimerkit löytyy esimerkiksi Yhdysvaltojen tietyistä kaupungeista. Los Angeles on tehnyt huomattavasti nyt vissiin muutoksia. Ne on panostanut vissiin $500 miljardia tällä hetkellä julkisen infran tekemiseen. Luultavasti sen takia, että ne on nähnyt esimerkiksi Houstonin tilanteen, joka on tällä hetkellä vielä aika surullinen valitettavasti. Houston on tosi hostile jalankulkijoille. Siihen mennään myöhemmin. Kamu asuu Houstonissa, siellä ei ole ajateltu mitään infraa jalankulkijan kannalta. Halvempaa myös vuokrata yksityisautoa, kun matkustaa julkisilla, mitkä on täpötään. Nykypäivänä kiinnostus kaupunkisuunnitteluun etenkin vasemmiston piirissä on ollut jatkuvassa kasvussa johtuen asuntokriiseistä ja muun muassa asuntokuplista, jota pystyy muodostumaan nykyisen kapitalistisen järjestelmän toimesta. Meillä on vähemmän julkista tilaa, jossa ihmiset voi kohdata toisiaan, voidaan järjestää tapahtumia. Meillä on jatkuvasti vähemmän sitä, koska me joudutaan raivaamaan lisää kaistoja autoille, lisää kaistoja moottoriteille, lisää parkkipaikkoja. Tässä on oppikirja esimerkki sitten siitä, että mitä tapahtuu, kun kaupunkirakenne hajoaa. Tätä kutsutaan urban sprawliksi, mitä tässä kuvassa näkyy. Kaikki on varmaan nähnyt jossain vaiheessa, että mitä tää on. Eli siis tää on käytännössä katsoen yhdysvaltalaista esikaupunkialuetta, yhdysvaltalaista suburbiaa, joka on siis tilankäytöllisesti todella surkeaa. Rupes heti soimaan päässä Sweetsin tunne, Little Boxes on the Hillside. Jep. Sitähän se biisi vähän kritisoikin. Ja jos on koskaan kattonut täykkäreitä, niin Wisteria Lane sijoittuu yhdelle tällaisista teistä. Mitä sitten pystyy hyvällä kaupunkisuunnittelulla saamaan aikaan? Kysymys chatille. Mikä kaupunki
on kyseessä tässä kuvassa. Barcelona. Näitä kutsutaan superblokeiksi, eli superkortteleiksi. Ja se on itse asiassa yllättävän toimiva systeemi. Se, että mitä hyvällä kaupunkisuunnittelulla voi saada aikaan, on se, että meillä on erittäin hyvä sijainti peruspalveluille, joihin kaikki pystyy pääsemään käsiksi. Ja ne toimii kitkattomasti. Koulutus, terveydenhuolto, kirjastot, palolaitos, poliisi, muut vastaavat. Sitten se, että ilmansaasteita pystytään vähentämään hyvällä kaupunkisuunnittelulla. Iso osa, etenkin eurooppalaisista kaupungeista, puhutaan Berliinistä, Amsterdamista, Göteborgista, Kööpenhaminasta. Ei pelkästään eurooppalaisia, mutta joka tapauksessa on vähentänyt siis keskusta-alueella autoilua huomattavasti. Yksityisautoja pidetään käytännössä katsoen vierailijoina näillä alueilla. Eli että valtaosin siellä hoidetaan liikkuminen fillaroinnilla, hyvällä julkisella liikenteellä, joko hyvä metrojärjestelmä, hyvät bussit, hyvät junat, mahdollisesti kaikki nämä päällekkäin. Tämä aiheuttaa sen, että kaupungeissa, jotka on tehnyt muutoksia siinä, että ne on vähentänyt yksityisautoilua, niissä on huomattavasti parempi hengitysilma. Ja siis muun muassa Kiina joutuu vissiin käyttämään yli 10% kaikesta BKT:staan siihen, että ne taistelee huonon kaupunki-ilman aiheuttamia terveyshaittoja vastaan, jotka by the way näin koronan aikana on vielä erityisen korostuneita. Se on valtava rahareikä sen sijaan, että jos me vaan vähennettäisiin niitä saasteita, eikä yritettäisi hoitaa sit niitä ihmisiä, jotka saa sairauksia niiden saasteiden vuoksi. Ilmansaasteiden väheminen aiheuttaa myös sen, että meillä on huomattavasti terveempiä viheralueita. Me pystytään viljelemään paremmin maata jopa tietyillä alueilla, sen sijaan, että se käytettäisiin kaikki johonkin parkkitilaan ja muuhun. Jatketaan. Eli melusaasteen väheneminen. Ihmisillä on yleensä semmoinen ennakkoluulo kaupungeista, että kaupungit on jotenkin massiivisen meluisia ympäristöjä elää, mutta tämä ei välttämättä pidä edes paikkaansa. Siis on ne nyt keskimäärin meluisampia kuin tietysti jotkut kyläpahaset, koska on luonnollisesti enemmän ihmisiä, mutta kaupungit itsessään ei ole niin meluisia, vaan autot on meluisia. Ja varsinkin silloin, kun sä et pysty rakentamaan samanlaisia kuin mitä näissä superkortteleissa on täällä Barcelonassa, kuten huomaatte, näiden teiden välissä on tällaisia puuryppäitä. Nämä kaikki absorboi ääntä, vähentää melusaastetta. Mutta mitä vähemmän meillä on tällaista ja mitä enemmän meillä on vain jotain 7-kaistaisia moottoriteitä ja parkkipaikkoja ja muita, jossa asfaltilla ääni pääsee kulkemaan, melusaaste kasvaa dramaattisesti niin isoihin lukemiin, että se aiheuttaa myös pysyviä terveysongelmia. Muun muassa kuulon heikkenemistä ihmisille pitkällä juoksulla. Melusaaste on oma juttunsa, eläinlajit menee sekaisin. Nimenomaan siis en mä keksi, että millä tavalla se olisi millään tavalla positiivista. Vaikka se ei aiheuttaisi terveysongelmia, niin se on silti vitun epämukavaa, jos on jatkuvasti suurta melua ympärillä. Se voisi olla ehkä fiksua jopa rakentaa pikkukylistä vähän isompia sen takia, koska sit saadaan keskitettyä sinne enemmän porukkaa ja rakentaa hyvät palvelut sinne. Koska nyt, kun meillä on haja-asutusalueita, niin niihin ei pystytä saamaan oikein niitä palveluita hyvin, koska siellä on liian vähän jengiä siihen, että olisi niin kuin kannattavaa rakentaa sinne jotain kunnollista ja kiinteätä terveydenhuoltojärjestelmää. Näin niin kuin yhtenä esimerkkinä. Sitten ruuhkien väheneminen, nopeampi matkustaminen, koska se, mitä monet eurooppalaiset kaupungit on tehnyt, on se, että kun ne on vähentänyt yksityisautoilua keskusta-alueilla, monet jopa kieltäneet sen niillä alueilla, julkisten määrä on noussut, ja tämä on vähentänyt ruuhkia 3/3 siitä, mitä ne oli ennen sitä, koska ihmiset matkustaa enemmän busseilla ja bussit vetää enemmän ihmisiä ja vie vähemmän tiepinta-alaa keskimäärin. Tämä tarkoittaa pitkällä aikavälillä sitä, että on nopeampi matkustaminen kaikilla tässä ympäristössä. Ruuhkia on ylipäätään vähemmän, ja ruuhkat on ongelmallisia monista syistä. Ensinnäkin, kaikki tietää, kuinka ärsyttävää on olla ruuhkassa. Se hidastaa sitä, että me päästään paikasta A paikkaan B tekemään vaikka jotain tärkeää. Se voi estää esimerkiksi ambulanssien kulkua, jos meillä on isoja ruuhkia tiellä, ja aina ei pysty väistämään. Tässä on monia ongelmia. Sitten tämä on semmoinen asia, jonka itse asiassa tuli vastaan itselleni vasta tässä ihan päivä sitten, kun tutkin asiaa enemmän. Eli se, että kun meillä on yksityisautoilun ympärille rakennettu kaupunki, niin se kaupunki koostuu valtaosin asfaltista. Ja asfaltti imee ihan valtavasti lämpöä. Tämän takia tosi monissa suurkaupungeissa, jossa ei ole järkevä kaupunkisuunnittelu, lämpötila voi olla ihan valtavasti korkeampi, ja se voi olla aivan sietämätöntä hellekausina asua, vaikka jossain Los Angelesissa, sillä alueella, jossa on just sitä niinku parkkipaikkaa ja moottoritien perään. Aurinko korventaa sitä asfalttia niin paljon. Sen sijaan, että meillä olisi viheralueita, jotka huomattavasti paremmin pystyy vastaamaan siihen, että aurinko porottaa. Ne ei lämpene samalla tavalla kuin se tumma asfaltti siinä tienpinnassa. Ihan mielenkiintoinen kuriositeetti tähän vaan, että olisi hyvä, jos tulevaisuudessa nämä alueet pysyisi viileinä, koska lämpöaallot on jo tällä hetkellä tappavia. Jos meidän kaupunkisuunnittelu vie
vielä edesauttaa sitä, että ihmiset kuolee lämpöhalvauksiin himassaan, niin ei ole hyvä tämä. Sitten hyvä kaupunkisuunnittelu on myös tasa-arvon ajamista, koska esimerkiksi jalankulkuystävällisyys paranee silloin, jos me suunnitellaan kaupunki hyvin. Kaikilla ei ole autoa, kaikilla ei ole varaa ostaa autoa, kaikilla ei ole varaa ylläpitää autoa, kaikki ei halua ajaa autoa, ajokortit on kalliita. Miksei me tuettaisi sitä, että ihmiset haluaa kävellä? Plus se, että jos puhutaan turistikohteista, hyvin harva turisti haluaa vuokrata autoa. Me halutaan kävellä siellä kaupungilla, me halutaan kohdata niitä ihmisiä, me halutaan olla niillä leveillä jalkakäytävillä, joilla tulee paljon ihmisiä vastaan ja on vaikka tapahtumia ja katusoittajia ja erilaiset kulttuurit kohtaa. Se on mielenkiintoista. Huomattavasti mielenkiintoisempaa kuin se, että sä joudut olemaan jollain pienellä 20 sentin jalankulkuväylällä. Hyvät säkä on, että se edes sellaistakaan löytyy. Ei se saa meitä ihmisiä kohtaamaan toisiamme ja tutustumaan toisiin ihmisiin ja uusiin kulttuureihin samalla tavalla. Tuli mieleen se PragerU-video War on Cars. Jep. Tosi monesti autoilijat kokee sitten autoilun rajoittamisen tällaisena suurena hyökkäyksenä niiden omaa vapautta kohtaan. Auto käsitetään sellaisena tietynlaisena vapauden symbolina, mutta yhteisöllisyyttä se ei kyllä millään tavalla rakenna. Valitettavasti. Niin kuin se, että laitetaan vaan metallia ja lasia ja kumia ihmisten väliin, niin ei kukaan halua jäädä sinne vaan paikoilleen. Sitten jos me tehdään kaupunkisuunnittelu hyvin, niin se vähentää tätä urban sprawlia, eli että kaupunkirakenne hajoaisi tällaisiin haja-asutusalueisiin, jotka on tosi epätehokkaita yksiköitä kaupunkisuunnittelun kannalta. Sitten tehokas maankäyttö lisää ekologisuutta ja kustannustehokkuutta. Ja tämä tarkoittaa pitkällä aikavälillä, että siihen nähden kuinka paljon ihmisiä asuu sillä alueella, kuinka hyvät palvelut siellä alueella on, kuinka hyvä kulttuuritarjonta siellä alueella on, verot on matalammat, mikäli me rakennetaan se kaupunki fiksusti ja suunnitellaan se fiksusti. Turistien ympärille, jalankulkijoiden ympärille, pyöräilijöiden ympärille, ei autoilijoiden ympärille. Näkymättömät naiset -kirjassa oli hyvää settiä kaupunkisuunnittelusta ja siitä, miten se suosii miehiä. Esimerkiksi missä vessoja ei ole tarpeeksi. Joo, ja toi on siis ihan oma juttunsa justiinsa, toi niinku julkiset vessat ja ylipäätään se, että miesten vessat on melkein aina vapaita ja naisten vessat on täynnä sen takia, koska naisilla on enemmän vaan niinku kehollisia toimintoja, joiden vuoksi tarvitsee käydä siellä vessassa. Niin sen takia mä oon itse unisex-vessojen kannalla. En tiedä, muistatteko Tampereella asuvat tyypit. Silloin kun oli Koskipuistossa jossain vaiheessa on edelleen ne julkiset vessat. Siinä on toinen on se Invavessa ja toinen sen normaali vessa. Niin Invavessaan maksoi sisään. Ja se normaaleille ihmisille oleva vessa oli ilmainen. Et silleen. Sehän oli just oikeinpäin suunniteltu homma. Sitten infrastruktuurin toimivuus ja sen vihreys lisää kaupungin yleistä toimivuutta ja houkuttelevuutta. Eli se, että me rakennetaan järkevästi meidän korttelit, tarkoittaa sitä, että me joudutaan käyttämään huomattavasti pienempi määrä materiaalia siihen, että me pystytään vetämään näihin kaikkiin taloihin lämpö, vesi ja sähkö. Jos yksikin näistä puuttuu, se on ongelma. Tai sitten se, että jos meillä puhutaan yhdysvaltalaisista esikaupunkialueista, niin se väli niillä asunnoilla on niin iso, että sitä materiaalia kuluu aivan turhaan siinä, että sitä vedetään vaan pitkin poikin ympäri esikaupunkialuetta. Se on tosi epätehokasta. Ja sitten se, että kaupunki on tosiaan vihreä, se lisää vaan sitä, että se on houkutteleva se kaupunki kokonaisuudessaan. Siellä on mukavampi asua, siellä on mukavampi hengata pihalla, kohdata ihmisiä. Se on turisteille viihdyttävämpi kaupunki. Siellä on oikeasti niin kuin mukavia viheralueita. Plus se, että jos ei ole noita puita esimerkiksi tässä, oletetaan, että meillä ei olisi tässä Barsan näissä superblokeissa, meillä ei olisi näitä puita tässä välissä, niin sen lisäksi, että ne vähentää melusaastetta ja vähentää ylipäätään saasteita, niin sen lisäksi ne tuottaa meille varjoa. Ja jos sä kävelet tosi pitkän matkan tällaista korttelitietä pitkin, niin sä saat tyyliin niin kuin auringonpistoksen jo tässä vaiheessa, koska Barsassa aurinko paistaa aika kovaa. Se varjo on aika helvetin tärkeää niille ihmisille, jotka haluaa kulkea jalan siellä, joten se on siinäkin mielessä hyödyllistä. Mä en tiedä niin kuin mitään tilannetta, jos kukaan voisi sanoa, että se on huono asia, että kaupungeissa on puita. Ja niin kuin puistoja ja viheralueita ja vihreitä pintoja ylipäätään tosi paljon. Autoteiden vuoksi joudutaan tuhoamaan tosi isoja määriä asuintilaa, kauppatilaa, tällaisia niin sanottuja mixed-alueita, jossa on sekä asuin- että kauppatilaa sekoitettuna, vaan sen takia, että saadaan uusi kaista siihen moottoritielle, koska autoja alkaa olemaan tosi paljon, koska me ollaan rakennettu kaupunkiautojen ympärille. Ja sitten se, että jos meillä on tällaista kaupunkirakenteen hajoamista runsaasti, niin se tarkoittaa sitä, että kaupunkia ympäröivä alue,
sitä niin kuin varsinaista keskusta-aluetta ympäröivä alue joudutaan käyttämään kokonaan sille haja-asutus esikaupunkialueen rakentamiselle. Mikä aiheuttaa sen ongelman, että viljelypinta-ala vähenee myös huomattavasti. Valtavasti peltopinta-alaa ollaan jouduttu raivaamaan sen alta pois, että saadaan rakennettua yhdysvaltalaisia esikaupunkialueita. Ja se on aika huolestuttava kehitys sen vuoksi, koska meidän tulisi taata se, että meillä olisi ravinnon tuotanto, niin kuin Mintissä. Let's continue. Tällainen siis oli todella tyypillistä neuvostoarkkitehtuuria ja myös Itä-Berliinissä käytettiin sen takia, koska teollistunut aika aiheutti isoja asuntokriisejä ja vaadittiin tosi nopeasti ja tosi halvalla asuntoja kaikille ihmisille. Ja kyllä, niissä oli omat ongelmansa, jos ne rakennettiin huonosti, mutta ne oli silti huomattavasti parempi ratkaisu kuin tämä alla oleva. Niin kun jos me oltaisiin yritetty puuttua siihen asuntopulaan, mikä silloin oli tällaisella esikaupunkialueen rakentamisella, niin me oltaisiin jouduttu käyttämään ihan valtavasti enemmän pinta-alaa, plus se asumisen hinta olisi ollut ihan liian kallista, että sitä varmaan alkujaankaan olisi ollut mahdotonta toteuttaa ylipäätään. Mielenkiintoisena kuriositeettina vaan, että jos katsotte näitä kuvia ja ihan mutuilette silleen, että kyllä tämmöiset komiblogit vetää aika saatanasti enemmän asukkaita kuin tää, että mitä niinku yhdessä tällaisessa asunnossa asuu semmonen keskiluokkainen kotitalous, mikä nyt on yleensä joku 3-5 ihmistä, vanhemmat lapsi tai pari lasta. Kun sitten taas tällaiset, näissähän asuu ihan saatanasti jengiä per kerros. Ja näihin pystytään järjestämään infra myös huomattavasti tehokkaammin. Suomessa rakennetut elementtikerrostalot on vaan paremmista rakennusmateriaaleista valmistettuja. Yleensä, ei aina. Voi olla, että tehdään myös välillä huonoja ratkaisuja. Että se ei ole myöskään täysin itsestäänselvyys, että tällaiset ratkaisut toimii paremmin, mutta tilankäytöllisesti ne on huomattavasti järkevämpi veto kuin tällaiset, että jokaisella on oma kartano. Itäblogin betonihelveteissä parhaat parkouspotit. No sekin vielä. Yleensä ne kaupungit, jossa on tällaista yhdysvaltalaista haja-asutusaluetta, niissä on saman verran ihmisiä kuin tällaisissa paikoissa, jos on näitä komiblokkeja. Mutta se, että näitä joudutaan rakentamaan sitten vaan helvetisti pidemmälle. Sitten mennäänkin siihen ongelmaan, mikä voi syntyä siinä, jos meillä ei ole järkevää kaupunkisuunnittelua. Ja tää on urban sprawl englanniksi, eli mistä puhuttiinkin aikaisemmin, eli kaupunkirakenteen hajoaminen. Mitä tarkoitetaan kaupunkirakenteen hajoamisella? No, sillä tarkoitetaan kaupungin holtitonta levittäytymistä laajoihin esikaupunkialueisiin ilman järkevää ja tehokasta suunnittelua. Kattokaa tätä kuvaa. Tää on kaikki niitä wisteria-leinejä täykkäreistä. Tää on kaikki esikaupunkialuetta. Tää on kaikki yhdysvaltalaista suburbiaa. Millä tavalla tää on? Mieti, että sä oot turisti. Miksi sä ikinä haluisit käydä tällaisella alueella? Missään ei ole mitään muuta kuin omakotitaloja. Jee, tosi hauskaa. Kaupungin pinta-ala kasvaa, mutta koska ihmisiä sijoitetaan vähemmän isolle alueelle, koska muistakaa, jokainen näistä omakotitaloista, joita täällä on näitä pienistä, vetää sen 3-5 ihmistä keskimäärin, niin tää ei ole millään tavalla tehokasta tilankäyttöä, jos mietitte, että ne alueet on näin massiivisia, että siis tämän porukan sais oikeasti muutamaan sellaiseen kommikortteliin, mutta silleen, että tän niinku sais paljon pienempään tilaan, sit tässä voisi olla vaikka vieressä mukava puisto ja virkistäytymisalueet. Täällä voisi olla joku museo. Täällä voisi olla vaikka maanviljelytilaa. Sen kaavoituksen voisi vaan hoitaa kaikilla muilla tavoin, paitsi silleen, että vitusti kartanoita. Ja siis peruspalveluiden rakentaminen tällaiseen paikkaan on täysin niinku mahdotonta melkeinpä. Sen takia esimerkiksi joku poliisi, niinku yhteisöpoliisimeininki voi olla tosi vaikeaa hoitaa tällaisilla alueilla, mutta sen takia sitä ei tehdäkään pitkälti myöskään. Tällaiset alueet rakennetaan yksityisautoilun ympärille. Sulla on pakko olla auto, jos sä haluat asua täällä. Mikä tarkoittaa sitä, että autoteitä on pakko rakentaa enemmän. Se tarkoittaa sitä, että autoteitä on pakko ylläpitää enemmän. Kaikki ongelmat eksponentiaalisesti kasvaa, mitä tulee yksityisautoiluun. Parkkitilaa pitää myös tehdä enemmän, saasteita tulee enemmän, melua tulee enemmän. Nämä alueet tehdään siis sillä tavalla, että tehdään jotkut isot kaupat jonkun ison toimijan kanssa, joka sitten päättää, että mitä materiaaleja käytetään, mistä ne hankitaan ja muita. Mutta se aiheuttaa sen, että nämä haja-asutusalueet typistyy nimenomaan sellaisiksi weedsin tyylisiksi little boxes on the hillside. Sellaisiksi copy-paste mestoiksi, joissa ei ole mitään omalaatuista minkään suhteen. Kokonaisuudessaan tämä aiheuttaa sen, että houkuttelevuus laskee. Että jos sä oot turisti, niin et sä haluu käydä jossain, että mä haluun käydä täällä keskellä. Miksi? Sitten sä näet lisää laatikoita. Ja niin kuin sanoin aikaisemmin, ilmansaasteet kasvaa, koska autoja tarvii käyttää enemmän. Melusaaste lisääntyy, koska autoja on enemmän.
sitten mistä puhuin aikaisemmin justiinsa, että koska joudutaan rakentamaan sitä lämpöjärjestelmää, vesijärjestelmää, sähköjärjestelmää tällaiselle alueelle sen sijaan, että me rakennettaisiin se tämän kokoiselle alueelle, niin se aiheuttaa ihan valtavasti enemmän kustannuksia siinä, että joudutaan ylläpitämään, huoltamaan ja rakentamaan sitä infrastruktuuria paljon enemmän. Sitten sulla on vielä auto, jota sun pitää huoltaa jatkuvasti, niin asumisen hinta kasvaa. Ja sitten se, että vaikka ajattelisit, että tämmönen big happy neighborhood, jota meille on näytetty tosi paljon mediassa ja muussa, tällaisista omakotitalo-naapurustoista, että siellä ihmiset kohtaa toisensa ja muuta, niin ei se oikein pidä paikkansa, että okei, naapurit voi tuntea toisensa paremmin, mutta ei se ole sama asia kuin sellaiset kohtaamiset, jota ihmiset kokee sillä, että ne on jonkun kaupungin asuinalueella, jossa on kaikkea muutakin kuin niitä asuntoja, että siellä on kauppoja ja kulttuuria ja viihdettä ja kaikkia tapahtumakeskuksia ja muita. Ne luo ihmiskohtaamisia, ei tällaiset jenkkisuburbiat. Ja miten tätä vastaan voi sitten taistella? Maa on kallista kuitenkin. Sillä voi olla jo jotain, sä joudut ostamaan ne luvat ehkä pois joltain. Niin sen sijasta pyritään rajoittamaan sitä pinta-alan jatkuvaa kasvattamista. Ja me pakotetaan siten nämä kaupungit kehittämään sitten parempia ja inhimillisempiä tapoja siihen, että millä tavalla ne pystyy vastaamaan tähän kasvavaan populaatioon. Aika yksimielisesti näyttäisi olevan semmoinen linjaus. Mä en tiedä, löytyykö siitä hirveästi vastakkaista dataa, että tämmöinen kaupunkirakenteen hajoaminen olisi millään tavalla toivottu ilmiö. Siitä puhutaan kaupunkisuunnittelussa yleisesti negatiivisena ilmiönä. Mut joo, Amsterdamia on tosiaan sanottu yhdeksi maailman kauneimmista ja parhaiten suunnitelluista kaupungeista. Niin kuin tässä näkyy, niin tässä on tiheä ja monimuotoinen keskusta, jossa on sekä asuinaluetta että kauppa-aluetta. Ja sitä ympäröi sitten tällaiset puisto- ja virkistäytymisalueet ja viihtyiset kulttuurikohteet, muun muassa tää todella eeppisen näköinen museo. Tää on itsessään niin houkutteleva, että sä haluisit vaan mennä tonne ja kävellä ja löytää eri asioita. Se, mikä tekee tästä kaupungista aivan loistavan, on se, että julkinen liikenne on ihan uskomattoman hienoa. Me liikuttiin tosi paljon metroilla. Siis ensimmäinen kulttuurishokki, joka mulla ja mun kaverilla tuli vastaan, kun me mentiin metroasemalle, oli valtava pyöräparkki. Niin kun jengi fillaroi täällä ihan saatanasti kaikkialla. Se on tosi tehokas ja nopea tapa liikkua Amsterdamissa. Olisi pitänyt käyttää sitä itse enemmän. Valtaosin täällä liikkuu bussit ja julkinen liikenne ylipäätään. Ei hirveästi yksityisautoja. Kun puhuttiin siitä melusaasteesta, että kaupunki ei itseisarvoisesti ole semmoinen suunnattoman meluisa paikka, niin kokoonsa nähden Amsterdam on tosi hiljainen. Tällaisia pieniä knoppitietoja tähän väliin, että Dami pyrkii tosiaan täysin eroon autokannasta, joka pyörii aika pitkälti polttoaineilla, jotka aiheuttaa leijonasosan tällaisen perusihmisen kasvihuonepäästöistä. Se on huomattavasti isompi tällaisilla jenkkialueilla, jossa se joudut omistamaan sen auton, yllätys sinänsä. Kaupunki on tosiaan investoinut yli 100 miljoonaa euroa pyöräteihin ja pyöräparkkeihin ja yli 240 miljoonaa pyöräilyä tukevan infrastruktuurin rakentamiseksi. Sitten mielenkiintoisena kuriositeettina asunto-osuuskuntien lukumäärää kasvatetaan jatkuvasti. Asunto-osuuskunnat tekee asumisen hinnasta inhimillisempää, asuit sä sit vuokralla tai et. Ja mitä tutkimukset osoittaa, asunto-osuuskunnat siis lisää elämisen laatua, koska sun ei tarvi stressata niinkin basic asiasta kuin se, että sulla on katto pään päällä. Tää kasvattaa sitten ihmisten keskinäistä kohtaamista, koska tällaisilla alueilla ihmiset pääsee kohtaamaan. Niillä on mahdollisuus kohdata näillä alueilla. Toisin kuin Yhdysvalloissa monilla haja-asutusalueilla ei siellä ole mitään mahdollisuutta siihen, että kukaan tutustuu toisiinsa. Ja koska Amsterdam luonnollisesti on Alankomaissa, ja tiedetään luultavasti, että Alankomaat on aika lähellä merenpintaa, niin Amsterdam tulee olemaan ilmastostrategioiden edelläkävijä, ja se on tehnyt jo nyt isoja muutoksia siihen, että millä tavalla saadaan kaupungista huomattavasti hiilineutraalimpaa. Tämä esitelmä oli aika pitkälti tässä. Kiitos kaikille, jotka jaksoitte olla paikalla tsekkaamassa tätä. Loppuaika me käytetään aika pitkälti videoiden katsomiseen.